palaka. Deu. Älä palaka. En palako. Deu. Nani. Kuusi. Räjähdys. Säälittävää. Räjähdys. Maneska kertataan mittarilla mä saanut Spade tykkää saunaa. Oissa suoritamme RK7 ammunnan. Meille on jaettu 16 patruunaa. Kerrataan varomäärä. Kuka helvetti saa tunaroi? Seisem. Jos on Mikä helvetin mies siellä on juoksemassa tauluille? Herra alikersantti, Alokassi Joronen, ilmoittaudun sotkuun. Eihän sellaista paikkaa ole olemassakaan. Siis sotilaskotiin. Sotilasmestari, majuri, yliluutnantti, kenraalimajuri, prikaatikenraali, everestiluutnantti, supersotajumala, Kunkkokanat EJ 154, Haapapuru, Crystal Steal. Saanko me poistua jo? Ei tässä mun mielestä ole kyse mistään masennuksesta, vaan raukkamaisuudesta. No jos oot sitä mieltä. Sä et tässä ammattilainen oot. Ei tämä nyt ole mitenkään konkreettinen syy jättää miestä pois asepalveluksen tärkeimmästä harjoituksesta. Niin no, on mulla tietenkin ollut sitten tuo mahaavilla se kanssa. Ai ripulia! Ei täällä mitään löytää kakkaa ole.